Naura säkin. Kirjaamat vaiheeni kertaa mä voisin vielä erolla on. Hyvä meininki. No Rikki Ruoskasen. Sisään! Hei kundit, mä tulin ilmoittamaan teille, että meillä olisi tuolla salongin puolella noita salonkitansseja parin tunnin päästä, että te olette kaikki tervetulleita sinne. Mä olen itse opettajana siellä koulutan siinä mukana, kaikki pääsee mukaan kivasti. Ulos! Joo, moikkeli, ei mulla muuta ollut, että nähdään sosiaalisesti. No niin, tanssiyhtye Panorama esittää meille nyt itä-saksalaisen version Vesa-Matti Loirin kappaleesta Naurava kulkuri. Olkaa hyvät pojat! No niin, hysteerisesti. Kirjaa toiveeni kertausin valtiolle. Dietrich, kokoa itsesi! Mitä? Mitä? Hei pojat, mä tulin. Sisään! Hei kundit. Sisään! Hei kundit. Mä tulin ilmoittamaan, että meillä on tuolla salongissa salonkitansseja. Meni jo hyvin!